kattokaa ihmiset, siinä on ihan vittu älyttömästi tätä hiiren paskaa taas. No, onneksi niistä on päästy perkele eroon. Mutta vieläkin löytyy näitä jälkiä täällä aika paljon. Sitten tehdään tässä tällainen juttu, että suihkutellaan vähän. Suurimmat pois. Mulla ei kyllä nyt mitään jynssäysvehkeitä. Katsotaan, kun me saadaan tästä tossakin on jotain saatana ihmen nööliä. Ei lähetty. Jotain vittu. Tässä oli tosiaan helvetillinen hiirisprobleema. Ketkä mun videoita on tässä tsiikannut, niin tietää sen homman. Tuohon itselleni vittu tuollaisen hiilibaari, eli hieno kupin, hieno kuppina. Siihen olisi kyllä vittu pitänyt se kameran energia laittaa kuvaan. Olisi päässyt katsoa, miten iloisesti ne siellä kuukuvia. Mutta kyllä se on toimiva ratkaisu. Ei siinä mitään. Olisikohan se ihan viittaa siitä, että kuitenkin tulee semmoinen vaan. Tästä tulee semmoinen. Tasanne. Siellä ei ole vielä valoa. Mutta nyt se on sen verran puhdas, että siitä ei mitään nöyle ja tartu missään kohtaa. Tää on halki vähän se. Täytyy antaa tän kuivua tässä ja tästä tulee hyvä. Se hirvitystasalle lähti, niin kuin näitte tuossa aikaisemmissa videoissa. Olkoon toi nyt hetkisen tossa kuivumassa. Ton herkkyyttä pitää kyllä säätää. Toi valo syttyy. Niin se on tossa. Tossa seinustalla toi. Ja tästä voisi tehdä tästä sisäänkäynti tänne. Tai sit mä laitan tän umpeen tästä. Mulla on tässä tällainen levykin. Tän sais helposti umpeen. Tohon ei tarvitsisi kun laittaa. Tohon ei tarvitsisi kun laittaa toi saatana, ja niin mä melkein teenkin. Joo. Tot pitäisi säätää, tot lamppua, että se syttyy helpommin. Niin, tähän tilaan sisäänkäynti täytyy laittaa sitten tästä. Kun tuossa on toi kattoluukku, niin taloyhtiön täytyy päästä niitä esteitä aina hoitamaan. Kyllä siihen nytkin pääsee toista kautta. Ja siinä alla ei ole mitään esteenä, että pitäisi olla ihan jees. Kun kohtahan se on taas se aika vuodesta, että varmaan, no jos vaan tulee jotain vitun lunta, niin voi olla, että kenties katolla pitää käydä lumia. Mä olisin käynyt jo siellä tiputtelemassa vähän lumia, mutta en mä uskalla mennä saatana, kun en mä yksin tonne kyllä mene tonne reunalle hillumaan. Kyllä siinä pitää olla joku jeesaamassa.
Mut nythän tuolla ei sitä lunta niin kauheasti olekaan, että olisi haittaa. Nyt keitetään, kuulkaas ihmiset, aamukahveet tästä. Se on taas kello, mitä se kello on? No on se taas 7. Vittu, mulla menee ihan oikeesti. 6:00 mä heräsin, mä katsoin ekan kerran kelloa, perkele, 6. Niin näissä tällaisissa aamurutiineissa, saatana, menee aina se tunt. Mikä vittu täällä jalkopohjassa nyt perkele painaa? Jumalauta, kun mä en ymmärrä. Yritin heilutella taas sitä kantapohjaa siinä, niin ei millään. 4 kuppia tosta noin. Kahvin suodatin pussia. Toi laitetaan toho. Sitten otetaan tosta. Mä heitän kyllä noin luut helvettiin. Niin moni on ollut sitä mieltä, että ei laiteta rontille noita, niin ei laiteta. Tää on nyt sitä demokratiaa meillä, saatana. En uskalla ottaa sitä riskiä, että menee suolisto paskaksi. No, joissain luissahan on, saatana. Ja näin. On se probleema, että saattaa tulla ongelmia. No nyt tippuu kahvi. Sitten lähdetään laittamaan lääkkeet. Mulla onkin lääke taas laari tyhjä. Nyt saatana. Mennään. Sitten luumia pitää laittaa lataukseen. Nyt otetaan tota. Aamulääkkeet on ottamatta. Mä otan vasta ne 12, kun mä otin iltalääkkeetkin 12. Noit pitäis 12 tunnin välein vaan ottaa näitä lääkkeitä. Primaspaania. Kardasea. Otetaan noin primaspaanit tosta ensin. Sitten eukreas. Jos teille on ihmiset epäselvää, että mitä hullunpillereitä täällä syödään, niin kannattaa ihan varmaan sieltä lääkeinfosta käydä katselemassa. En jaksa nyt selitellä näitä pillereitä sen enempi. Nyt se muuten selvisi, mikä täällä vittu on. Täällä on tällainen naru, mikä menee tonne jalan alle. Kun tässä saadaan varmaan ylemmäs nää. Jossainhan ne roikkuu ne. Nämä. Täytyy ottaa taas nää tähän käyttöön. Niin homma toimii. Nyt taitetaan tästä näitä pillereitä tänne. Tää on hyvä bisnes, tällainen pillereiden myynti. Mitä enemmän ihmiset tai lääkärit diagnisoi ihmisiä hulluiksi ja näin sairaiksi, niin Orionin kurssi se vaan perkele kohenee. Se menee niin. Pistetään tosta. Jos mä tonne laitoin. En laittanut tonne. Lokeroon. Tonne lokeroon. Sitten tää pakkausjäte mua vituttaa. Ei tarvi muuten ihmetellä, minkä takia tää maailma hukkuu paskaan. Kun tänne tungetaan tätä vitus keidaa niin helvetisti. Mulle riittäisi, että nää napit olisi yhdessä vitun purkissa. Mut kai sen taas joku määräys kieltää. Et pitää olla tällaisessa saatana foliossa. Kelatkaas muuten, minkälaisia määriä tulee näistä jo pelkästään. Näistä tulee siis maailmanlaajuisesti ajateltuna. Suomessakin, mitä tää sanotaan, että masennuslääkkeitä syödään niin saatanasti. Niin tota, kun täällä on ihmisiä, mitkä joutuu popsimaan noita lääkkeitä kaiken näköisiä saatana, niin jokaiselta tulee. No tää yksi luiska kestää, mitä tää kestää mulla? 1, 2, 3, 5 päivää. Niin alle viikossa tulee aina yksi tällainen, jos täällä on miljoona tyyppiä, mitkä joutuu syömään vastaavanlaisia lääkkeitä, ja se ei muuten riitä. Kun disperiinitkin mun mielestä pitäisi laskea mukaan. Niin tota, onhan se nyt vaan juttu silleen, saatana, että maailma hukkuu paskaan. Se on mun mielestä aika huono suuntaus.
Onhan ne tietysti hienoja juttuja, että on tälleen mukavasti ja näin, mutta se kääntöpuoli on siellä taas se. Tuolla olikin jo. Laitetaan se sinne takaisin. Cardace. Tää on verenpainelääke. Verenpainelääke, ettei nyt ihan pyörisi jossain 10 kilon paareissa noi saatana letkut. Noin. Nyt siinä on lääkkeet. Tänään onkin lauantai, siinä onkin taas viikoksi. Mulla oli osa laitettu, olisi siinä sunnuntaille olla, mutta kun tässä oli nyt ylimääräistä aikaa, niin laitoin. Kohta se on valmista, se on tippunut ja näin. Ton verran on rontille ruokaa. Mä oon laittanut aina vähän lisää jotain muuta siihen, tosta se tykkää. Mä oon laittanut siihen aina sitä herkkuja, herkkuja. Mistä mä löydän kahvimukin? Nyt halutaan, täällähän on meillä kuppi. Joo. Otetaan sitten tosta vähän sen. Pitäisköhän mulla mennä kattelemaan niitä kysymyksiä jossain kohtaa. Ei kai mulla vielä kiire ole. Siellähän on kysymys-vastausvideo, täytyy mennä tsiikkaamaan. Onko siellä edes kysymyksiä vai onko se sama kuin Äskissä kysellään, niin siellä on vittu todetaan, että Mersu on hyvä auto. Mikä helvetin kysymys se oikeasti on? Onks täällä ei vittu toi lähti pyörimään. Sammu saatana äkkiä tosta vittua. Joo. Moi. Minkä vitun takia tää lähtee kaikki automaattisesti pyörimään? Mua ärsyttää tällaiset saatana systeemit. Eli siis toisin sanoen, kun oot jättänyt välilehdelle jotain auki ja sit sä meet aktiiviseksi siihen, niin se lähtee pyörimään. Ei oikee kuulosta hyvältä. Ei oikein kuulosta hyvältä tuoka. Katsotaan sitten, mitä meillä on tullut tuohon. Yksi video on valmistunut perjantai-illan touhuja. Pistetään nyt, kuulkaas ihmiset, julkisuuteen kohta teille, niin näette, mitä eilen illalla tapahtui. Oli vähän semmoinen haikea olo istua tuossa studiossa tuossa illalla, kun kävin tuossa yhtä hommaa koneella hoitamassa, niin kun yleensä 8 vuotta melkein niin on säädetty pasiradiota, niin ei ollut lähetystä. Toisaalta ei ollut kyllä eilen sellaista fiilistäkään, että olisi ollut kiva tehdä lähetystä, mutta siis tolleen pitkä aikahan toi on kuitenkin veivata yhtä systeemiä ja näin poispäin. Mutta siinä lähtee nyt saatana teille, kuulkaas, video perjantai-illan touhuja. Mä sen jo tuossa äsken kattelin. Se lähti julkiseksi nyt. Ja sit täytyy siikata sähköpostia ja ottaa vähän kahvia. Ja sit mulla on tosissaan tossa, niin mitähän vitun spämmiä tää on, kun Google muka lähettää mulle perkele jotain. Onnittelut. Katso vittu liitedokumentti. Nähdäksesi lisää. Joo. Delete. Tulee 2 sähköpostiosoitteeseen. Myöskin sellaiseen sähköpostiosoitteeseen, mitä mä en ole Googlelle koskaan kertonut. Tälleen. Varmasti oli Googlelta kotoisin tuo. Joku kusetushan se taas on. Mulla on kyllä spämmifiltteri tossa, mutta täytyy sanoa, että aina sieltä jotain livahtaa läpi. Se on vähän sellaista. Mut juu, ei muuta kuin perkele, ei mulla taas muuta.